Tervetuloa seuraamaan kemianluokka Kadolinin spektroskopia tutuksi oppimiskokonaisuutta. Analytiikkaa tarvitaan kaikkialla. Potilasnäytteet sairaaloissa, ympäristönäytteet tai alkoholijuomat eivät tulisi tutkituiksi ilman analyyttistä kemiaa. Myös rikokset ratkeavat analytiikan keinoin. Tässä oppimiskokonaisuudessa tuletkin tutustumaan seuraaviin analyysimenetelmiin. Infrapunaspektroskopiaan, eli IR:ään, ydinmagneettiseen resonanssispektroskopiaan, eli NMR:ään, sekä massaspektrometriaan, eli MS:ään. Näitä menetelmiä käytetään laajasti kemian alan tutkimuksessa, ja ne kuuluvat kemistin perustyökaluihin. Spektroskopia on käytännöllinen kemian analyysimenetelmä, jolla pystytään tehokkaasti ratkaisemaan orgaanisen yhdisteen koostumusta ja rakennetta. Menetelmä perustuu molekyylin, sen rakenneosan tai atomin vastaanotetun tai heijastaman säteilyn mittaamiseen. Säteily voi olla sähkömagneettista säteilyä, kuten infrapuna eli lämpösäteilyä, ultraviolettia, radioaaltoja tai esimerkiksi hiukkassäteilyä. Menetelmässä säteily hajotetaan eri aallonpituus- tai taajuuskomponentteihin. Tätä hajotelmaa sanotaan spektriksi. Spektrien avulla voidaan päätellä, mitä alkuaineita ja millaisia rakenteita tutkittavassa yhdisteessä on. Spektroskopian etuihin kuuluu se, että näytettä tarvitaan vain pieni määrä, jolloin koko analysoitava näyte ei tuhoudu. Se on myös nopeaa, ja jos yhdiste löytyy spektritietokannasta, mittaus pystytään automatisoimaan, jolloin muulle toiminnalle jää enemmän aikaa. Haittapuolina spektroskopiassa on laitteiden ja niiden huoltamisen korkea hinta. Kun käytetään useampaa spektroskopiamenetelmää, saadaan tutkittavasta aineesta monipuolisemmin tietoa. Yhdistelemällä menetelmiä pystytään ratkaisemaan tuntemattoman yhdisteen rakenne. Mikään menetelmistä ei siis riitä yksinään ratkaisemaan yhdisteen koko rakennetta luotettavasti. Alkuainekoostumusta pystytään tutkimaan infrapunaspektroskopian sekä massaspektrometrian avulla. Alkuainekoostumusta tutkiessa pyritään selvittämään, mitä alkuaineita tutkittava näyte sisältää, eli yhdisteen molekyylikaava pystytään selvittämään. Massaspektrometria on ainoa menetelmä, jolla saadaan tietää tutkittavan yhdisteen molekyylipaino. Bruttokaavaa eli suhdekaavaa voidaan lähteä selvittämään ydinmagneettisella resonanssispektroskopialla sekä massaspektrometrialla. Infrapunaspektroskopialla pystytään selvittämään, mitä funktionaalisia ryhmiä tutkittavalla yhdisteellä on. Atomien ja funktionaalisten ryhmien välisiä sidoksia voidaan tutkia sekä infrapunaspektroskopialla että ydinmagneettisella resonanssispektroskopialla. IR:llä sekä NMR:llä pystytään myös tutkimaan isomeriaa, eli aineita, joilla on sama molekyylikaava, mutta erilainen rakenne. Seuraavissa osioissa pääset tutustumaan tarkemmin IR:n, NMR:n sekä MS:n toimintaan ja harjoittelemaan spektrien tulkintaa. Videot löytyvät Helsingin yliopiston tiedekasvatuksen spektroskopia tutuksi-sivustolta sekä Lumakeskus Suomen YouTube-kanavalta.